käyty läpi vierailupaikkoja ja sitten näitä majoituspaikkoja. Ja aika hyvästi tuli noita päiviä ja sitten ollaan oltu katsottu, että olisiko mitään tapahtumia silloin. Ja sitten ollaan sponssijuttuja käyty ja sitten tämmöistä vapaa-ajan systeemiä. Joo, eli tässä on käsine- ja motorikapaja, musiikki- ja tanssipaja, kielipaja, jossa opiskellaan kieliä. Ja semmoista pientä perussanastoa. Ja sitten tämä vaikuttamispaja, että pajassa ei saa puhua ollenkaan englantia. Me ei ymmärretä espanjaa eikä ne ymmärrä suomea. Niin vaikuttamispajassa ei saa puhua ollenkaan englantia, pitää keksiä uusia tapoja vaikuttaa ihmisiin, että pystytään tekemään yhdessä ryhmässä kaikkia asioita ilman, että puhutaan kieliä. Hyvä Noora! Ollaanko? Heikka se saa vähän pipiä. Joo, niin kai.